Terve. Juomatesti sänne. Täällä on Löfbergs Ise Sream Vanilla. Oat Soffering. Eli kura. Kura juoma. No, testataan. Vatkathan ensin kuitenkin. Noin. Tuoksu ei ainakaan onneksi ole mitenkään ällöttävä. Kokeillaan, onko maku. Joo, tämä ei ole kyllä meikäläisen makuun. Aika huono tämmönen jääkahviksi. Tällä nyt en voi arvosanaksi antaa kuin 0.5/5. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on moro.